täällä. Ja nostalgian määrää ei voi estää. Vaikka nyt sattumoisin ei oo mistään tilaamääristä kyse, niin mä keksin hyvän spesiaalin tähän paikkaan. Eiku hetkinen, onhan mulla tässä yksi semmonen. Miten olisi kanavan 600 video, ettei se vaan sattus ole tää. Joten sitä varten on hyvä palata ajassa taaksepäin. Ja mä oonkin sitä suorittanut tässä muutaman vuoden ajan. Yleensä just aina kesäaikaan, koska sitä aikaa sattuu olemaan. Kesäaika on huomattavasti enemmän kuin sitten muuten yleensä. Mitä mä tarkoitan tällä siis on, että mä saatan palata joihinkin vanhoihin peleihin, mitä mä pelasin joskus tosi kauan sitten. Sanotaanko 7 vuotta sitten ja siitä ylöspäin. Eli aikaa, jolloin mä en ollut vielä pelannut yhtäkään peliä NRiä. Ennen kuin oli PS3, oli vaan PS2. Ja mulla oli sinne kasapelejä, tai no, ei niitä itse asiassa oikeesti ollut kuin 12 kappaletta. 12, no siis PS2-pelit, niin siihen aikaan kun PS3 ei ollut vielä tyyli olemassakaan, tai sen pelit tuli sikakalliita, tai sit PS3 oli tosi kallis, niin kyllä PS2-pelit silloin maksoi vielä aika paljon. Joten varmaan monilla teillä katsojista on saattanut pienenä olla vaikka 50-100 enemmänkin pelejä PS2:lle. Koska mulla ei ollut paljon valinnanvaraa, niin niistä on aika helppo tehdä semmonen top 10-lista. Ja sen mä ajattelin tehdä, plus siihen heittää vielä vähän ihan yleistä tarinointiakin päälle. Voin jo tähän alkuun sanoa, että se putki, se 600 videon putki, mikä mulla on ollut tässä, minkä aikana mä en oo mistään muusta pelisarjasta tehnyt yhtään videoita kuin NHL:stä ja sportsista. Niin kyllä se putki menee nyt tässä videossa puhki. Jotenka aloitetaan aikamatka tarinoinneilla. Tää siis keskittyy pääosin vuosien 2005-2009 väliseen aikaan, milloin mä olin 7-11-vuotias. Mä sain PS2:n joululahjaksi vuonna 2005, jolloin mä olin siis 7-vuotias. No, PS3 tuli niinku aika nopeasti sen jälkeen jo markkinoille, mutta kyllähän nyt sen ikäisenä onnessaan pelasta PS2 ihan siinäkin, että ei siinä sen enempää. Ja siinä samassa tuli 4 peliä sen konsolin mukana. Ja ne olivat tämmöiset kuin Crash Bandicoot Wrath of Cortex, tämmönen VRC4 rallipeli, Madagascar ja Bionicle, elikkä sit Bionicle. Nää oli ne 4 ekaa ja oikeastaan mistään muusta en paljon edes tiennytkään niitten ensimmäisen, olisiko 1,5 vuoden aikana. Mut siinä sitten pikkuhiljaa tuli ne 8 peliä lisää nopeesti. Jotenka aloitetaan niistä top 10, totta kai siinä on top 11-12 siihen päälle, joten otetaan ne heti pois alta. Siellä on 12 tämmönen, Strike Force Bowling. PS2:n tyypillinen keilailupeli. Ei tässä nyt loppujen lopuksi ollut paljon sisältöä. Kyllä tätä oppi pelaa aika nopeasti, mutta silti niinku kiinnostus loppupeleistä oli joku ihme tarkki liimattuna tänne. Tän arvon huomasi siitä, että mulla oli joku, mä en muista mikä peli, nää kotelot hajonnut, niin sit mä siirsin ne tähän peliin. Ihan niinku ilman ajatustakaan, ilman silmää räpäyttämättä, koska sen se ansaitsit. Siellä on 11 se mainittu Bionicle myös. Elikkä mulla oli näitä Bionicle-legoja siihen aikaan muutama, 2 tai 3. Ei ollut läheskään koko sarjaa. Ja kyllä mä sen tiesin, mulla oli ne leffatkin, mä olin kattonut sen 1 ja 2 niistä. Niihin kiinnostus kyllä lakkas aika nopeesti. Ja tää peli tuli niinä viimeisinä hetkinä, kun se oli vielä vähän niinku in tää juttu, ja siinä sitten tuli tää pelattua läpi oikeestaan. Tää oli aika helppo, mutta siinä oli jotain semmoista pimeyttä, semmoista, mikä vähän teki mulle siitä sinnikäisenä, että mä en oikeastaan halunnut enää pelata tätä peliä sen jälkeen, kun mä olin vetänyt tän läpi. Joten nyt siihen varsinaiseen top 10, ja siellä 10 valitettavasti jo toinen niistä ekasta 4, minkä sain silloin jouluna 2005, eli tää VRC4 rallipeli, eli tää on yksi niistä sarjanmuotoisista peleistä, mikä tuli ymmärtääkseni aika usein siihen aikaa, oliko se nyt vuosittain, niin tässä oli sen ajan parhaat rallikuskit, ihan niinku VRC-luokas. Lisät sit oli jo kaikki ne päivinen. Täällä oli Grönholm, täällä oli Mikko Hirvonen tulokaskauden jälkeen, ja tää oli siis kaudelta 2003, eli täällä oli Petter Sulberg maailmanmestarina. Mutta se, missä tää peli vähän niinku hajos mun kanssa, vaikka tää on +3, ja se Bionicle oli +7, niin tää oli huomattavasti vaikeampi, varsinkin siinä VRC-luokassa. Siis siinä Super 1600-luokassa jotenkin pärjäs, mutta ei siis sen jälkeen, niin vaikka mä yritin ja yritin kuinka, siis niin mä olin siellä aina siellä 10-14 tässä, ja se meni sitten siihen turhautumisen kanssa, että oikeastaan siinä mitään muuta maalia mulla siinä pelissä ei ollut kuin vaan hajottaa se auto niin pahasti kuin vaan yksinkertaisesti pystyisi joka ikistä lyhtypylvästä päin
lähin niin kovaa kuin vaan ikinä pääsi ja kolahduin joka ikisessä käänteessä sen auton ja aina kun kisan jälkeen varikolle, niin kaikki osat oli rikki, mitään ei ehtinyt korjaamaan ja sitten rammalle autolla uudestaan erikoiskokeille seuraavan kerran ja se oli kyllä semmoista ja sitten se kartturi oli aina paras, kun se aina huuteli mulle, mitä sä teet? S-supererikoiskokeet, niin ne oli kai mitä mä parhaiten pystyin vetämään tästä pelistä, että se kisas niinku toista autoa vastaan, niin sitä mä onnistuin vetää kyllä ihan VRC-luokassakin, mutta muita en kyllä. En oo pelannut tätä muutamaa vuoteen nyt enää, että no sama noilla kaikilla edellisilläkin. Että varmaan sitten vasta kun päästään sinne kärkipäähän tässä listassa, niin sit sieltä vasta alkaa tulee semmosia, joita mä pelaan niinku käytännössä aika ajoin aina vielä nykyäänkin. Joten siellä 9. Lego Batman. Lego Batman The Video Game. Tää on aika laadukas Lego-peliksi. Oikeastaan ne kaikki Lego-pelit on aika laadukkaita, vaikka niistä harvoja on pelannut sen takia, koska mä en pelaamaan vaan suurimman osan niistä, mitkä tuli niinku ihan ensin, niitä ensimmäisiä Lego-pelejä. Vaikka tää oli aika ajoissa tullut, niin tää tuli kuitenkin vuonna 2008 jo. Ja siinä kun on se pleikka alun perin tullut 2005, niin siinä on vähän semmosia pelejä ollut jo, mitkä on vähän paremmin piirtynyt alitajuntaan kuin tää. Vaikka tää on laadukas peli, tää on varmaan yksi laadukkaimmista täällä listalla. Mut silti tää tuli niin myöhään, että tää tuli vaan pelattua läpi. Ja se siitä, sen takia tän vaikutus ei ollut niin suurenmoinen suhteessa noihin, mitä tulee seuraavalla esimerkiksi olemaan, niin kun siirretään listas ylöspäin. Numero on 8, Madagaskar. Eli tää oli yksi niistä, neljästä ensimmäisestä, niistä on tullut jo 3. Elikkä ne 4 ekaa peliä, mähän en niitä ollut ostanut kato ollenkaan, niitä 4 ekaa. Mä en ollut mitenkään päätösvallassa niitten ostamisesta tai mitään. Mut joka tapauksessa semmosen tasohyppelynä, mikä etenee eteenpäin aika hyvää tahtia sinne loppuun saakka, kun tää on myös semmonen tarinamuotoinen peli, missä joutuu käyttää useita eri hahmoja ja tekee useita eri tehtäviä. Ja mä muistan, että tää oli kyllä yllättävän kiinnostava ja loppujen lopuksi ja ihan hyvä itsessään pelinä, mutta silti se ei vaan pärjää noille seuraaville, kun siellä 7 seuraava Lego-peli, ja oliko tää niistä ensimmäinen? Lego Star Wars 1. Only the best selling games qualify for platinum, ja eipä oo mitään ihmeellistä siinä, että tää semmosen platinan saa, eikö kaikki Lego-pelit oo saanut platinan tai jotain? Vaikka tää oli ensimmäinen, niin tää oli itsessään aika hyvin toteutettu Lego-peli, mutta kyllä sieltä näkee, että se oli se ensimmäinen sitten loppujen lopuksi. Tää on aika hyvä, mutta parempaakin on luvassa. Ja sitten luonnollisesti mä halusin tän, joo, aina sen myötä, koska Star Wars itsessään on mun lemppari leffasarja ikinä myöskin. Itse asiassa miten mä oon kasannut ton mikin, lampun, kameran ja sitten tässä kaikenlaisia DVD:tä alta, niin itse asiassa tässä on just jotain Star Wars DVD:tä tässä tämän kameran alla esimerkiksi. Mut juu, siellä 7 tosi vasta. Voisi vielä sanoa tästä, että kaikki Lego-pelit, mitä tällä listalla on, niin mä oon kyllä vetänyt ne läpi, mutta itse asiassa tätä Madagaskaria mä en ollut vetänyt ikinä läpi ihan täysin. Siinä oli joku semmonen juttu, mitä ei vaan pystynyt saamaan. Se jäi johonkin 98 tai 99%. Se jäi kyllä vähän harmittamaan. Pitäisiköhän hoitella se joku kerta. Mut vois sitten miettiä, että itse asiassa Madagaskar on vaikeampi peli kuin noi Lego. Vaikka ne Lego-pelien ne kyllä tekee just niitä yksi niistä olennaisista tosi siitä, että miksi ne on niin hyviä, on ne kaikki minikittiä ja noitten punaisten palikoiden etinät niistä, koska ne on aika hyvin piilotettu niissä. Seuraava Lego-peli, siellä 6. Lego Indiana Jones 1. Myös Indiana Jonesit on yksi mun lemppari leffasarjoista ikinä kylläkin. Tää on se 1, mikä koskettaa niitä leffoja 1-3. Tää on todella laadukas jo pelinä. Huomaa, että siitä ekasta Lego Star Warsista, kun tultiin tähän näin, niin oli kyllä. Ja niin grafiikat, niin pelin puhtaus, kuin itsessään miltä se näytti ja tuntui. Mut kuitenkin taas, tää tuli 2009 vasta. 2009, eli tää on niitä viimeisimpiä mahdollisuuksia, kun tää oikeastaan edes pääs tälle listalle. Tää on kyllä tosi hyvä peli itsessään, mutta mä en muista tästä paljon. Just sen takia, koska sitä tuli suhteessa noihin, ketkä on top 5:ssa, niin vähän pelattua. Tää saattaa olla teknisesti ottaen varmaankin top 2 tai 3 peliä tällä listalla, mutta silti toi top 5 vaan niinku ottaa itsensä irti niin paljon, että ne ei voi jättää kuin top 6 sijalle tän Indiana Jones. Joten siihen top 5. Mulla ei oo sitä. Juu, elikkä top 5 siellä on Sly 1. Sly Raccoon. Sly Cooper and the Devious Raccooners. Mä muistan, mä ostin sen GameStopista, en muista tarkkaa hintaa, 10 tai 15 euroa, joskus vuonna 2007. En muista yhtään tarkkaan, että milloin silloin. Mutta ostin sen, olin pelannut siis 3:sta aikaisemmin, olin pelannut sen ihan puhki, ja se tulee myöhemmin tällä listalla. Joten silloin mä en oikein osannut ottaa vielä selvää, että
miksi ihmeessä oli kolmonen. Ja kun mä näin tän, niin sehän oli pakko ostaa. Se oli se ykkönen ja se oli todella hyvä. Mun mielestä se oli itsessään paljon vaikeampi kuin mitä se kolmonen oli. Koska nyt mä olin kuitenkin muutaman vuoden vanhempi kuin mitä siinä Sly kolmosen kanssa. Ja nyt en mä pystynytkään vetää sitä läpi. Ne varashaasteet oli liian vaikeita, ne aikasprintit. Mä muistan, mä sain sen 93%. Sitten kävi silleen, että mä myin sen. En tiedä miksi, mä myin sen kaverille, mutta siinä sattui silleen olemaan, että se maksoi siitä muistaakseni 20 tai 25 euroa, eli mä jäin siitä profiitille. Se saattoi olla syy sille. Mä en muista muita mun motiiveja. Se kyllä oikeastaan aika nopeasti alkoi kaduttaa. Musta vaan ehkä tuntui siltä, että mä olin jo pelannut sitä tarpeeksi tai jotain. Tai ehkä mä olin turhautunut siihen, kun mä en pystynyt vetämään niitä aikajuoksuja haasteita. Mutta silti mä muistan käytännössä sen koko pelin läpitte. Niin ne mukavat hetket, kun ne epämukavatkin siitä. Ja ehkä se on niinkin matalalla tällä listalla, että just sen takia, kun mulla ei ollut mahdollisuutta päästä pelaamaan sitä vuosikausiin, sitten vuoden 2009, kun mä muistan, kun mä myin sen 2009 jo, niin viimeisten 7 vuoden aikana, kun mä en ollut pelannut sitä kertaakaan, ennen kuin 4. heinäkuuta 2016, niin siksi se varmaan jäi näin matalalle, mutta on aika siirtyä eteenpäin. Ketkä pääs korkeammalle kuin Sly 1? Ja siellä 4 on mun ainoa Crash Bandicoot-peli. The Wrath of Cortex. Viimeinen niistä 4 ekasta pelistä. Ja ylivoimaisesti paras. Tähän kului suurin osa siitä ajasta, minkä mä käytin niitten ekan 4 pelin kanssa. Koska tää oli siihen aikaan sekä haastava, että äärimmäisen viihdyttävä. Ja silti niin vapautunut tunnelmainen suurimmassa osakseen. Vaikka täällä oli jotain semmosia pimeitä hetkiä. Ne vedenalaiset tehtävät. Ne mä muistan, ne oli vähän epämukavampia, mutta muuten tää oli siis ihan täydellisyyttä alusta loppuun. Ja tässä pelissä oli se ominaisuus, että tää ei loppunut siihen 100%, vaan tässä oli se extra leveli, minkä ansiosta tän pystyi vetää 107%. Ja siihen asti tässä kyllä pääsi. Ne oli kyllä hyviä aikoja, 2006. Mutta on top 3 jäljellä. Ja palkintopallille itsensä sivaltaa. Viimeinen Lego-peli, Lego Star Wars 2. Lego Star Wars 2 oli siis jatkossa sille ykköselle ja se oli oikeastaan päivitys niinku kaikin puolin. Siis ihan vaan niinku gameplayltään ylipäätään ja muutenkin, niin PS2-peliksi vuonna 2007 tää oli aika kova. Kyllä tää itsessään, niin tässä oli paljon enemmän niitä ekstra juttuja kuin mitä oli tuossa Lego Star Wars 1, niin kyllä tää piti hereillä vähän pitempään kuin se 1 vielä, koska tää oli laajempi ja parempi. Kaikenlaista tästä muistaa itsessään. Tästä on näitä PS3 uudistusversioita ollut niinku se Complete Saga tai tämmöstä, mutta mä nyt en niitä oo sen suuremmilti miettinyt, että PS2-versiot riitti vallan mainiosti ja mulla ei sen myötä innostusta kuitenkaan oo ostaa mitään PS3-versioita mitään tai tämmösiä, koska ei mulla oo nyt niin hirveetä hinkua pelata tätä niinku uudestaan ja uudestaan vielä nykyään vuonna 2016. Mutta top 2 kanssa se saattaa olla vähän eri juttu. Siellä 2 jo aiemmin mainittu Sly 3, Sly 3, Varkaiden kunnia, Honor Among Thieves. Niin, mistäs tässä nyt sitten edes aloittaa? Sehän meni silleen, että kun alunperin mulla ei Slyta ollut niitten alkuperäisten 4 pelien joukossa, niin tää taisi olla ensimmäinen peli niistä, jonka mä hankin oma-aloitteisesti, eli tää oli se 5. peli. Ja idea tän ostamiseen tuli kavereita, elikkä tää oli siis oikeesti semmonen, mistä siis koulussa ei vaan lakattu puhumasta yhdessä vaiheessa. Useimmalla kun mun kaverilla oli tää peli, sitä tuli sitten pikkukyläilyillä sitten pelattua aika paljonkin myös, ja siis kun vaan katto sitä, niin se oli kyllä semmonen, että toi on pakko saada. Enkin onneksi sitten sainkin. Mä en tiedä mikä tässä Sly-pelisarjassa on, mutta kun tää on vaan niin järkyttävän hyvä niinku sen ajan peliksi, sen oman genrensä peliksi, elikkä stealthy, elikkä hiiviskelypeli. No, 2 ja 3 nyt vähän poikkesi siitä. Mutta kuitenkin, niin vaikka loppujen lopuksi Sly Cooper on yksi Sonyn suurimmista tämmöisistä maskoteista PlayStationin kanssa, niin kuitenkin tuntuu, että tää on vähän liian varjossa suhteessa muihin. Kuten esimerkiksi Ratchet & Clank, mutta mä en ikinä pelannut niitä, joten jätetään se nyt vaan pois siitä jutusta ja siirrytään vaikkapa siihen top 1. Mitä te luulette, että sieltä tulee?
Far Cry 2. Oliko siinä itse asiassa mitään epäselvyyttä edes? Mä sanoin se Sly 1 kanssa, että se oli toinen Sly, mitä mä pelasin, ja uskoka tai älkää, mä hankin tän Sly 2 vasta viimeisenä niistä, muistaakseni loppuvuodesta 2007. Tää oli jotain niin käsittämätöntä. Vaikka tässä nyt itsessään ei oo sitä uusinta pelaamismahdollisuutta tai se on rajoitettu koodeihin, niin silti itsessään tää oli ykkösestä huikea parannus gameplayhin, tietysti hahmoihin, koska nyt sai pelata sitten enemmän kuin yhdellä tyypillä yleensäkin. Minipelit oli paljon laajempia, kaikki oli paljon parempaa jotenkin, ja etenkin se tarina, se on jotain niin ylivoimasta. Vaikka Sly 3 itsessään on gameplayltään vähän tehokkaampi, se on itsessään niinku parempi niinku pelinä, niin sen tarina ja mistä se peli itsessään rakentuu ei mitenkään pärjää tälle. Eikä noin mikään noista edeltä mainitusta teekään sitä myöskään. Elikkä end of story. Ja siksi, koska tästä mun listauksesta nää slide 1, 2 ja 3 valtaa sijat 1, 2 ja 5, niin mitä jos mä puhuisin siitä vähän enemmänkin? Tai mitä jos mä pelaisin sitä? Mitä jos mä pelaisin sitä vähän enemmänkin? Niin paljon, että siitä tekis videoita. En nyt meinaa mitään laumaa niitä. Korkeintaan 10. Ja nimenomaan tästä kakkosesta tulee lisää tarinoita. Elikkä vaikka mä lähtökohtaisesti on NR-jätkä näitten pelien suhteen, niin viime kesänä, kun mä olin sen ekan vuoden jo tehnyt tätä YouTube-hommaa, tehnyt näitä videoita, niin siinä tuli vähän semmoista vapaa-ajan täyteistä aikaa, että päätin käydä hakemassa tämän Sly 4, elikkä Thieves in Time, PS3:lle. Mä pelasin sen melkein läpi, että aina käytän 100% kaikki muut paitsi trofit, jotka oli 84. Mä pelasin ne kyllä eri käyttäjälle, jotenka ettei ikinä tiennyt siitä mitään. Siinä menikin sitten se viikko hyvinkin, kun koitti vetää sen läpi plus ne trofit vielä päälle. Mutta mä ajattelin, että tätä samaa perinnettä olisi hyvä jatkaa tällekin vuodelle. Ja lopulta mä sain käsiini tämän Sly Trilogian. Maanantaina 4. heinäkuuta kello 12. Mä tiedän sen täsmälleen sen takia, koska mä kävin hakemassa sen yhdeltä tyypiltä, jonka kanssa oli tullut pelaa tätä NRiä tässä itse asiassa aika pitkään, 2014 marraskuussa lähtien. Ja se myi sen mulle 20 GameStopissa 45€. Kävin hakemaan sen jätkän duunista ja palkkioksi se otti musta salakuvia. Mahtavaa! Joten mä pistin sen saman tien menemään ja otin sen Sly 1, jota mä oon ollut pelannut yli 7 vuoteen. Ja mä vedin sen 100% 12 tunnissa läpi. Platinan 8 tunnin jälkeen. Aika haasteet sitten sen jälkeen. Se oli vaan niin hullu nostalgian nälkä, että siinä ei vaan ehtinyt miettiä mitään. Ei siinä olisi ehtinyt edes pistää elkatoa päälle ennen kuin koko peli oli käytännössä tehtynä ja taputeltuna. Elikkä mitäs siihen nyt sitten jäikään? Niin, se Sly 3, jonka mä äsken vedin tarinaltaan läpi jo. Mut siitä voisi tehdä sen varashaasten videon kylläkin. Siksi, koska tästä oli se PS3-versio olemassa collectionina, HD-versiona, niin en mä sinne PS2:lle enää mene oikeastaan minkään noitten edellä mainittujen kanssa. Mä oon tehnyt, kun tää video tulee ulos, niin tehnyt jo NR-klassikon täysistunut sekä 07, 8 ja 9 PS2, jotenka mä en enää palaamassa sinne. Vaan korkeintaan tähän, josta mä ajattelin sen Sly 2 tarinan tehdä elokuusta alkaen, syyskuun loppu, ennen kuin pääsee käsiksi NR17 sitten kunnolla. Joten mitä mä tässä videossa sitten loppuun aioin tehdä, on aloittaa sen Sly 2 Kairo-jaksolla. Joo. Ja facecamin sijaan mä ajattelin vaihtaa sen ihan gameplay-pohjaiseksi tässä lopuksi, sekä myös sen koko sarjan ajaksi. Vaikka mä tiedän, että toi facecam on aika tehokas videoiden tekoväline, niin loppujen lopuksi se on sen verran työläs, että sen kannattaa jättää pois noista kaikista gameplay-videoista oikeastaan. Joten näkemiin täältä facecamin maailmasta pitkän tauon jälkeen ja lopetan nauhoituksen, kello on 00:09 yöllä. Olipas pimeätä jo muutenkin, mutta nyt ei enää tarvi miettiä siitä. Joten se, millä mä ajattelin päättää tän videon ja aloittaa sitten myöhemmin tekemään lisää, on aloittamalla tämä Sly 2. Ekaa kertaa HD:nä ikinä mun osalta. Logot kaikkineen päivineen. Ne värit on se, mitkä tekee tästä pelisarjasta niin elävän näköisen, ainutlaatuisen näköisen. Pistää vielä Elkatosta Color Expanded, niin siinähän vasta ollaan. Startti lähtee, kuulkaas tästä! Alfa Foxtrot! Tässä Tiikeri! Kuuleeko istuva Ankka? Tässä Pekingin Ankka. Hyvin kuuluu, Viineri. Ei, Sly! Mä oon Tiikeri! Ja sä olet istu
asia, selvä siideri. Ei vaan unohda, sä et ota tätä vakavasti. En niin. Hei Bentley, tää on sun eka kerta kentällä, mut ota vähän rennummin. Jos me aiotaan päästä käsiksi Clockwork-osiin, sun pitää olla valppaana. Eli mikä on sun tilanteessa selvästi sanottuna? Mä olen päässyt kellariin. Ja mä luulen, että mä pystyn johdottamaan huoltohissin uudelleen, jos sä saat siihen sähkön turva-asemalta. Se voi kestää jonkin aikaa, mutta mä keksin jonkun tavan päästä sinne. Jos pelas tätä peliä ekaa kertaa, niin se kyllä kesti. Oi, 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 heti ensimmäisenä kamera käännetty, kiitos. Nyt tunnen itseni taas eläväiseksi. Joo, jos olisi ekaa kertaa pelaamassa tätä, niin kyllähän tossa menisi aikaa tajuta, että siinä on tommonen pomppurumpu käytännössä heti slime vieressä. Tämmösen ikärajan pelissä pieni slapstick-huumori on aina paikallaan. Muuten nyt otetaan semmonen juttu tähän heti alkuun, että mä haluun itselleni vähän tehosteita. Siinä ensimmäinen, se oli aikasyöksy, sitten Tomi. Joo, tänne vaan. Mulla on L2 tässä PS3-ohjaimessa vähän rikki. Jos te muistatte, niin mullahan viime vuonna hajosi se ohjain tälle PS3-selle. Sillähän ei NRiä voinut sitten pelata, koska L3 on rikki, mutta tässä sitä ei tarvi. Joo. No hän ei oikeesti mitään vaikuta, koska niitä ei tarvinnut vaikuttaa, mutta tuolta ylhäältäkin tiedetään, että sieltä hän pääsee ylös toiselle puolelle yhden pienen bugin kautta tässä pelissä, niin jos kävelee siitä läpi, niin nehän ei vaikuta mitään. Kiitti. Ekaksi kerraksi tää meni sulta ihan hyvin. Eihän tää operaatio vielä ole ohi. Nyt kun laserit ja kohdevalot on pois päältä, Murrayn pitäisi siirtyä teidän kohtauspaikkaan. Mä jään tänne ja annan teille tietokonetukea. No kyllä väärinpäin. Näin. Tullaan täältä. Täältähän voisi tätä rahaa kaapia vaikka kuinka paljon. Kuulostaa tosi vakuuttavalta. Aika akvardisti katkas toi selostus tuolta, tai siis kuulutus. Jotta pääsette sisään, teidän on tavattava Murray kohtaamispaikassa. Valitettavasti reitti puutarhan läpi on täynnä vartioita. Ei haittaa, mä kierrän kauempaa. Jos muistan oikein, sun pitää hypätä ja painaa ympyrää näppäintä, jotta voit kävellä köysillä. Sitä tullaan jankkaamaan tässä hyvin paljon. Ja sehän oikeesti kulkee kovaa niillä köysillä. Varokaa pulu. Ei tarvi edes nopeuttaa videota niinku editoidessa, vaan voi vaan painaa L2 näppäintä. Ei, se tulee jostain tuolta. Ihan kohta. Kuulin jo äänen. Pamahtaa mun päähän kohta, jos se on tossa keskellä. Tää DualShock on niin huikee. Mä en muistanut, että PS2-osella olisi ollut näin hyvä DualShock. Kansalainen. Toivottavasti meteorooppinen sisääntuloni ei tuottanut vahinkoa. Tietääks edes, mitä se tarkoittaa? Ei, Murray. Mä pysyin kaukana. Tietääkö Murray, mitä meteoro... Mitä? Hyppy ei erota ystävää vihollisesta. Se vain tuhoaa. Joo, pystyisit sä kanavoimaan osan energiasta tähän turvaporttiin? Totta kai. Se ei ole mitään kuuluisalle Murraylle. Se kuulostaa hieman ärsyttävältä, kun Sly vähän vähättelee sekä Bentley että Murray tässä ekassa tehtävässä. Se vähän kuulostaa siltä. Noin. Mä oon menossa. Okei. Selvä on. Uusi este edessä. Älä pelkää. Mä taivutan sitä kuin totuutta. Tostahan pysty kävelee läpi oikeesti. Hyvää työtä, Murray. Sä oot todella vauhdissa.
Kun raskas ruo on liikaa noin pitää... Sä oot todella vauhdissa. Mene edeltäjä, avaa ovet sisältäpäin. Mä odotan aulassa ja autan sua kantamaan Clockwork-osat. Mä tykkään myös siitä, että Sly 2. sekä Bentley että Murray kuulostaa vähän niinku enemmän siltä, että niillä on enemmän karismaa jotenkin kuin esimerkiksi Sly 3. suomennoksissa. Oh, plot twist. Tarkastaja Fox, yhtä kaunis ja arvaamaton kuin aina. Te roistot taas olette niin arvattavia. Aina pitää palata rikospaikalle. Rikos? En ole varastanut mitään. Vielä. Ihanko totta? Kuka tänne sitten murtautui eilen ja vei kaikki Clockwork-osat? Sinulla on... Aika convenient, että just eilen. Ne on jo varastettu. Älä esitä tyhmää. Ehkä se ollutkaan hän, Karmeliitta. Murtotapa ja vartijoiden tappaminen näyttäisi viittaavan Claw-gängiin. Oho, she's in on it. Konstaapeli Niila, annoin teidän tulla mukaan kreivittären mieliksi. En todellakaan tarvitse apua. Joo. Katsokaa faktoja. Faktoja? Sly Cooper on täällä. Se jäi kiinni rysän päältä. Kuka Sly Cooper? Sanon vain, että maailmassa on muitakin rikollisia kuin... Sly Cooper, herään! Toi oli kyllä aika niinku itsestäänselvyys. Et voi juosta ikuisesti! Täältä sais kyllä hyvin rahaa tästä paikasta. Sanonpa vaan. Sieltä tulee Murray. Niinku sä et jaksais juosta. Koska tää aloitustaso niin Karmeliiton pyssyn shokkijuttuja pystyy väistelemään vaan yksinkertaisesti liikkumalla johonkin. Karmeliita ampuu huonommin kuin taskulampuvartija tässä pelissä. Tiedätte kyllä mitä mä tarkoitan. Joudutte kaikki linnaan. Oh, badass. Jos tää ei olisi näitä pyramideja taustalla, niin tän voisi luulla olevan ihan sama asia kuin se Pariisin pako, kun täällä on nämä kaikki samat antennit ja nuo kaikki samat pyörivät härvelit. Mitä näes on? Niin joo, aikasyöksyssä kuluu paitaa. Voi että, sanonko mä oikeesti sitä paidaksi? Mä tiedän, että se on toi tehosten mittari, mutta meille, kun me pelattiin tätä kavereiden kanssa pienenä, niin meille toi tehosten mittari juttu, niin oli aina, se nimi oli semmonen kuin paita. Löydän sinut, Cooper! Ja sitten videoidaan. Pullottaa vähän. Karmeliita on taas vihainen. Se on oikeastaan aika söpö vihaisena. Entäs konstaapeli Niila? Mainitsiko se Claw-gängin vahingossa? Vai vihjasko se tahallaan? Oli miten oli, se on meidän ainoa johtolanka Clockwork-osista. Clockwork. Sitä kaivoi kateus Cooper-klaanin varasmainetta kohtaan. Onko siis väärin kutsua sitä hirviöksi? Ei lainkaan. Minkälainen henkilö pysyttelee hengissä satoja vuosia, tarkoituksena poistaa maailmasta kilpailijan koko suku? Kuvittele, mikä viha sai sen päättämään vaihtaa kuolevainen ruumiinsa sieluttamaan koneistoon. Se kuitenkin onnistui. Clockwork jäi henkiin. Se sai vanhempani, ja minä jouduin orpokotiin. Juuri siellä kohtasin Bentley. Fiendish Fivein mainitseminen oli varmaan epäolennaista. Murray, sen lihakset. Muuta perhettä en ole tarvinnut. 2 vuotta sitten luulin tehneeni siitä lopun. Miten naivia ajatella, että niin helposti voisin kukistaa sellaisen vihan. Ja nyt hän on palannut. Palasina kylläkin. Mutta uhka on todellinen. Ymmärtääkö Claw Gang edes, mitä he ovat varastaneet? En tiedä, mitä tulevaisuus tuo. Mutta en anna menneisyyden toistua. Siis tää alkuvideo on kyllä ihan epic.
Ja siihen on kyllä hyvä päättää myös. Anna päävalikko, kyllä. Kaboom, suoraan siitä ekasta videosta. Joka siis voidaan katsoa ekan jakson jälkeen. Sitähän sinne nyt ei ole vielä oikein asiaa. Ennen kuin musta linna on hoidettu. Ja se hoidetaan joskus. Joskus niin. Muuten huomasitte tuon ekan trofi, niin tässä tulee myöskin kivaa vetää noita trofeja sitten tässä, kun niitä ei ole aiemmin suorittanut ollenkaan tällä PS3. Just tästä Sly 2. Kuten täällä pitäisi näkyä, että 1% on jo platina tosta, 82 tosta, loput 18% on vaan siitä, että 2 kuulta trofia suorita 75% ja 100% pelistä. Muistatteko tämän? Mä en oikeasti mitenkään vastuussa tästä. Mun pleikka ryövättiin ja sitä pelattiin silleen, että sinne tuli 1% tosta. Tää on myöskin tosi hauska tämä yksi SingStar-trofi, mikä täällä on. Hanki matalin tulossijoitus missä tahansa laulussa. Näkemiin tältä erää. Toivottavasti oli hyvä 600 videon spesiaali, etten jopa sanoisi. Joten eipä siinä enempää. Loppaas.